hyppivä Heikki Rahko. Onnea kaikille. Kiuruveden iskemäviikon torstaissa on menty ohjelmassa sillä tavalla eteenpäin, että seniorimestarit laulukilpailu on ratkennut ja miesten sarjan voittaja on tässä vieressä. Heikki Rahko, oikein paljon onnea. Kiitos paljon. Minkälainen matka tänä vuonna Kiuruveden iskemäviikon laulukisa oli? Oli vähän vuoristorataa, että eilinen kappale, kun en ollut aikaisemmin sitä esittänyt koskaan, niin siinä vaihteli tunteet. Hyvin paljon päiväaikaa, mutta sain kuitenkin koottua siitä hyvän paketin. Mitkä se oli tänään nuo kappaleet, jotka kuultiin tuossa finaalissa? Aamu toi, ilta vei ja sinä vain. Ei kukka voi koskaan unhoittaa, sen kesän olit minun kokonaan. Ei huomiseen saa jaksamaan, sinä vain, se pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain, joka kerran rakkauden sai syntymään, sinä vain, olet aina ainoa. Hienoja kappaleita ja niitä usein on näissä kilpailuissa kuultu. Oliko näihin tämmöinen tunneside vai tämä kappale hieno sitten, ne päätyi tänään finaaliin? Molempiin on tunneside, henkilökohtainen, ja se saattoikin olla syy siihen, että minä tänään pärjäsin. Aiemminkin olet kisassa ollut mukana, niin mikä oli se virike vielä tänä vuonna lähteä sitten matkaan kokeilemaan, että josko tämä vuosi olisi Heikki Rahkon vuosi? No minullahan on ollut joka kesä tavoitteena päästä tuohon iskelmälavalle laulamaan, ja minä olen onnistunut. Joka vuosi, mitä näitä on ollut, näitä seniorimestarikisoja täällä Kiuruvedellä, niin olen osallistunut ja viien parhaan joukossa olen ollut joka kerta. Eli se on mulle ollut semmoinen hieno harrastus. Jotkut on jo sanoneet, että sulla on sairaus, sä oot riippuvainen, mutta täällä on vain niin mukava tämä tunnelma. Tunnelma ja ihmiset on, täällä ei kukaan niin kuin pyri olemaan parempi kuin toinen. Täällä on kaikki tasavertaisia, olipa sitten talkoolainen tai soittaja tai sitten muu musiikin tekijä tai laulaja. Moni kehukin tätä yleisöä ja tunnelmaa täällä, että yleisö antaa paljon, ottaa vastaan ja kannustaa ihan loppuun asti. Ja varmaan toisella puolen sitten kannustuksen ja tuen antaa Pekka Juntusen iskelmäorkesteri. Se on tosi ammattimainen orkesteri ja sitä jää kyllä kaipaamaan sitten, kun voittajata ei saa osallistua valitettavasti. Mutta viime vuodenkin voittajat kävi tuossa finaalin päätteeksi kappaleen esittämässä, niin ehkä siinä suhteessa sitten pääsee tuosta bändistä ensi vuonna nauttimaan. Niin, ja kyllä varmaan kaikki näki sen minun tuuletuksen sillä lavalla, että aina voitto tuntuu tosi hyvältä ja se onnistuminen niissä lauluissa, se tuntuu tosi hyvältä. Mites kesä tästä menee eteenpäin? Kuuluuko musiikki vielä mukana? Kyllä musiikki kulkee mukana koko vuoden, että se on minusta tärkeää, että laulaa ja käyttää ääntää melkeinpä päivittäin. Ja sitten kun kuoroharjoitukset tässä alkaa, niin sitten se pysyykin ääni auki hyvin. Tuleeko sitten omia keikkoja tehtyä tässä syksyn mittaan tai tulevan talven mittaan vai onko vielä suunnitelmia tämän voiton myötä tullut? Jonkin verran tulee tämmöisiä yksityiskeikkoja pieniä, mutta tai sitten hyvän tekeväisyyskeikkoja palvelutaloihin tai tämänlaatuisiin paikkoihin varmaan tehdään, mutta ei mulla ole tarkoituskaan hirmuisesti lähteä keikkailemaan. Minä olen joskus ollut joutunut yötä valvomaan sitten ja se ei ole oikein niin kuin minun homma, se kova keikkailu. Kappale silloin toinen tällöin, niin pysyy hyvin tämä motivaatio ja innostus yllä. Kyllä, näin on. Ja nämä on siinä mielessä nämä laulukisat, minä olen pariin kisaan aina osallistunut vuosittain, niin ne on siinä mielessä hyviä, että siinä voi testata sitäkin, että pysyykö, kun ikää tulee, että pysyykö taso, paranneeko taso, onko mahdollisuus kehittyä vielä näin vanhana. Se on minusta semmoinen hyvä mittari. Siitä on hyvä aina testata itse kenenkin eri asioiden suhteen, missä mennään, mutta kovasti onnea vielä tästä voitosta ja mukavaa ja lämmintä kesän jatkoa.
Kiitos paljon.